Teo Vespa tässä, morjes. Nyt tehdään tämmöinen analyysivideo, tai käydään läpi tämä Elena Dananilla. Ja, no, Danny Henderson oli järjestänyt tämmöisen tapahtuman tuolla Coloradossa Amerikoissa, ja siellä oli sitten Elena Danan ja Michael Salla ja muita luennoitsijoita. Se on semmoinen muutaman päivän tapahtuma. Siihen kuului sitten tämmöinen UFO-pangaustilaisuus, että sen jälkeen, kun oli näitä luennoitsijoita, luentoja on vietetty pari päivää ja hengailtu siellä, yövytty ja syöty hyvin ja muuta, niin sitten kokoonnuttiin yöllä porukalle pokailemaan ufoja. Elena Danan oli luvannut videolla jo aikaisemmin, että siellä tullaan näkemään Galaktisen federaation ylilentoja. Aika kova väite. Ja siellä nähtiin 4 ylilentoa. Ja tästä on nyt erilaisia spekulaatioita sitten, mitä ne voisi olla, että ne oli lintuja ja tälleen. Että joo, okei, no mennään siihen analyysiin tarkemmin, mutta tähän alkuun sanon, että se olisi vähän epätodennäköistä, että juuri siinä ajankohtana, kun on kerrottu, että nyt niitä tulee, niin tulisi 4 lintujen ylilentoja, mitkä on hohtaa ja vilkkuja ja niin edespäin. Niin käydään sitä analyysiä vähän tarkemmin läpi, että voiko ne olla lintuja, voiko ne olla droneja, niin kuin jotkut on väittänyt ja edespäin. Ja mitä niillä videoilla sitten näkyy ja tarkemmin tietoa siitä. Eli mä oon nyt kirjoittanut aiheesta 3 artikkelia jo. Ja nyt mä teen lisäanalyysiä, koska mä eilen kävin rakentavaa väittelyä niin sanotusti tuolla Facebookissa, tai niinku sain erilaisia näkökulmia. Ja sitten mä tein tarkempaa analyysiä näitä videoilta ja suli pois vaihtoa, että voiko ne olla droneja niinku väitetty, että ne lentäisi pilvien alapuolella. Elena Tranin mukaan siellä oli Noradin laittama ilmatilakielto päällä. Eli Noradhan on semmoinen, mikä se on, North Atlantic, se on ilmanpuolustuksellinen järjestö tai tämmöinen niin kuin juttu, mikä hoitaa niitä, niin myös tuolla Coloradon alueella, joten se on aika osuvaa. Ja käydään tätä nyt sitten läpi. Eli mennään tänne, niin sen verran, että suurin osa näistä, nämä liittyy Elena Dananin antamaan informaatioon, eli hänen kertomuksiin, väitteisiinsä. Sitten tässä jonkun verran Michael Salla on puhunut näistä. Ja sitten sit on niitä videoita, mitä siellä paikalla on, niin voidaan niitä sitten katsoa sen tiedon valossa, mitä on annettu, ja voidaan sitten myös kriittistä näkökulmasta jonkin verran esitetään. Että kerron sitten kaikki infot, mitä on saatavilla, ja infot, mitä ei ole saatavilla, niin kerron niistä myös sitten, että kaikki ei tiedetä vielä. Mut eli Suomen Galaktinen liitto.net suosittelen parhaimpia sivustoja. Tästähän ei valtamedia taas tapansa mukaan ole raportoinut, eikä heitä ole tänne kutsuttu paikalle. Ja se on mun mielestä hyvä juttu, koska fossiilimedia olisi tehnyt tästä taas jonkun oman juttunsa. Ja mä oon tehnyt semmoisen syvällä luotavan jutun nyt tästä, että sanon näin, että Suomessa ketään muu ei pysty näin hyvin analysoimaan ja käymään asioita läpi kuin Suomen Galaktinen liitto näistä aiheista. Exopolitiikka.fi on myös hyvä sivusto, he käy hyvin läpi näitä, mutta Suomen niin sanottu fossiilimedia ei näitä käsittele. Eli tässäkin on Suomen Galaktinen liitto taas niin kuin aiheessa edellä ja hyvä näin. Suomen Galaktinen liitto.net, täällä tosiaan artikkelit ja uutiset on ilmaisia. Sitten on jäsenmateriaalia myös täällä Mediahuone 2 ja 3, että jos haluaa liittyä jäseneksi, mutta mennään suoraan asiaan. Eli mä kirjoittelin tuossa 3 päivää sitten tästä artikkelia, eli olikaan silloin nyt sitten 30. päivä, kun mä tämän kirjoitin, tai 29. jotain sellaista, mutta kuitenkin niin... Joo, 3 päivää sitten kirjoitin. Niin silloin kirjoitin artikkelin, se tapahtuma ei ollut 27. päivä se UFO-pongaus juttu. Ja tämä on tosiaan, Danny Henderson oli järjestänyt sen, mutta mä oon tässä nyt kirjoittanut, että kontaktihenkilö Elena Danan ja UFO-tutkija Michael Sallan ja muiden tapahtuman UFO-pongaus nähtiin tavallaan luvatusti aluksi. Mun pitäisi tähänkin päivittää se Danny Henderson, koska hän on nyt virallisesti se järjestäjä tuossa, mutta päivitän sen, on päivittänyt noihin muihin artikkeleihin, päivitän myös tuohon sitten. Eli kontaktihenkilö Elena Danan ja UFO-tutkija Michael Sallan ja muiden tapahtuman UFO-pongasosuudessa nähtiin taivaalla luvatusti aluksia. Ja Michael Salla muun muassa kirjoitti X:ssä seuraavasti.
Tässä on video UFO-laivoista, joka nähtiin viimeön taivaskatselusessiossa, jota johti Elena Danan 2024 GSIC-konferenssin jälkeen, eli se oli tämmöinen Galactic Spiritual Informers Connection-konferenssi. Konferenssitapahtuma, johon kuulosti tämä. Vaimojen galaktisen federaation Thorhan kertoi Elenalle, että he tulevat tekemään ylilennon. Eli Thorhan on tämmöinen Elena Dananin kertomusten mukaan niin tämmöinen hänen kontaktihenkilönsä galaktiselta federaatiolta. Ja ne oli kertonut Elenalle, että ne tulee tekemään ylilennon. Ja näin tässä oli tapahtunut. Paikalla oli ainakin 4 erillistä ylilentoa, jotka sisälsivät erilaisia aluksia, joita todisti noin 1000 ihmistä. Siellä oli myös semmoinen TR-3B, eli kolmenmuotoinen alus paikalla. Se oli mahtava taivaskatselumiseventti ja tärkeä yhteistyö Elenan ja Galaktisen federaation välillä, kertoi UFO-tutkija Michael Sala, joka oli myös siellä paikalla. Elena Danan kertoi tapahtumaa kutsussa muun muassa YouTubessa, että ylilentoja tullaan näkemään. Eli mä itse olen seurannut Elena Danania, olen nähnyt hänen YouTube-videoltaan ennen sitä tapahtumaa, että hän kertoi, että siellä tullaan semmoisia näkemään. Se, että kuinka moni sen sitten otti kuulemien korvinsa, niin se oli sitten, se on jokaisen vastuulla sitten. Mutta 1000 ihmistä siellä oli paikalla. Noin 1000 ihmistä. Tässä yksi paikalla olen ihmisen kuvaamasta aluksesta. Video on kuvattu yöaikaan puhelimella. Oh my god! That's amazing! Siellä oli hauska äänet noille tyypeille. Tässä on useampia videoja, missä kuuluu siellä taustalla. Sitten kuuluu muun muassa Elena Dananin puhetta, siellä kuuluu Dani Hedersoni, siellä kuuluu muita paikalla olevia. Voidaan sitten sitä ääniraitaakin analysoida, koska useampia videoja olemassa. Tätä muun muassa joku oli kritisoinut sitten tuota ääniraitaa. Mun mielestä se on hauska, koska mun tuli itsellenkin vähän sanoa, amazing! Niin kuin toi viimeinen sana tuossa lopussa oli hauska, koska siellä on jollain naisella on niin tommoinen geneerinen ääni, että mä ymmärrän, että siitä tulee ehkä vähän kriittinen fiilis. Mutta kun tätä kuuntelen, niin tässä on kyllä on tosi huomaa, että on paljon porukkaa. Mutta no kuunnellaan tämä ääniraita aluksi analysoin tätä. Oh my god. Ja tässä vaiheessa huomataan jo, että varmaan tarkkasilmäisimmät jo huomasi, että kyseessä on niin sanottua epätarkkaa videomateriaalia, joka voi johtua monesta eri tekijästä. Eli numero 1 on kivikautista laitteesta, eli perunalla kuvattu. Kuva 2, koska on olemassa yöolosuhteet, se on aina vaikeampaa, kun puhutaan kohteista, jotka lensivät yli 100 kilometrin korkeudessa. Tällöin, jos koitat kuvata vaikka sun kameralla nytten Turusta Helsinkiin, niin siinä aika hyvät zoomit pitää olla, että saadaan isompaa kohdetta, pienempää kohdetta näkyviin. Ja tällöin siis pitää olla zoomia, ja yleisesti ottaen parhaimmissakin käännykkökamerassa zoomi on about siinä 10 kohdalla, loppuu siihen optinen zoomi. Eli silloin, jos digitaalisesti zoomataan, niin käy sillä tavalla, että se laatu huononee, että saadaan laatu huononee, ja silloin saadaan kohteet sitten isommin kuitenkin siihen näkyviin. Ja se on se, mikä se valitettava tosiasia, mikä on, mutta tästä on myös yönäkökameralla kuvattua tarkempaa laitteistoa, missä nämä kohteet näkyy. Tämä, mikä tässä on vähän epäselvää, onko täällä laskuvarjo, tämä on epäilty, että olisi joku laskuvarjolle hyppäävä tyyppi, miksi se hohtaa tässä, en tiedä. Kun siinäkin näyttää, että olisi joku valo, onko tämä pilviä sen alapuolella tähti vai mikä tämä on, mutta täällä lentää kuitenkin niitä aluksia. Toi voisi olla, että joku on jostain hypännyt laskuvarjolla myös. Tästä on nyt kritiikkiä, että kun ne valot näkyy tosta, niin että ne olisi lentänyt pilvien alapuolella. Ensinnäkin se lentorata oli aika mielenkiintoinen, mutta että, niin kuin ei näyttänyt siltä, että, no kuitenkin.
kun me katsotaan tätä pilviverhoa, mikä on aivan huima tässä, niin me huomataan, että tämä on tämmöistä ohutta höttöpilveä, jonka läpi näkyy helposti. Mutta tuossa on tarkempi analyysi, mä teen siitä sitten näytön teille. Mä oon tehnyt analyysin tästä jo sitä yönäkövideosta, josta näkyy paremmin sitten, kun lentään kolmen eri pilviröykkiön ali tai yli selviää sitten. Yleisesti ottaen, kun ohuita pilviä, niin silloin kohteet näkyy helpommin läpi. Mutta tässä lopussa on aika tämä naisen... Tuo amazing niin kuulostaa jotenkin... Hänellä on just semmoinen ääni, että se voisi käyttää sen ääntä jossain videojuonnoissa tai muissa, missä on tommoinen tietynlainen generin ääni. Sieltä on kuitenkin useampia videoita paikalla, missä voidaan kuulla myös erilaista äänijuttua. Mutta siellä me nähtiin, että siellä oli sellainen rykelmä valoja, mitä lensi. Eli siellä oli jonkinlainen laivasto. Siellä on paikalla ollut ihmisiä, sitten Twitterissä löytyy enemmänkin kommentteja, mutta tässä on yksi yhden tällä nimimerkillä on X:ssä historiallista. Todistin tätä itse viime yönä. Suuri askel kohti aitoa julkistamista, jonka on tuonut tämä mahtava ryhmä. Olen todella iloinen, että tulin tähän tapahtumaan ja se oli mahtava. Kommentoi yksi paikalla olleesta X:ssä tosiaan, että hän piti sitä niin kuin mahtavana. En tiedä, oliko hän se videon nainen tuossa, kun amazing käyttää ainakin saman sanan. Ja Elena Danan kertoo tosiaan Galaxy Federation ollen paikalla aluksineen, joskin tietyssä korkeudessa lentotila ollessa osittain suljettuna, ja siitä kertoo kohta lisää myös. Paikalla nähtiin lentävän myös maahallinnon ohjelma TR-3P-alus, joka sekin saatiin videolle, joka oli ihan normaali näky sekään. Siitä mä näytän myös sitten pätkän. Joo, sitten siellä hehkutusta oli enemmänkin tämmöinen Onward History-nimimerkki. Tuhat silmin näkee ja UFO-laivoja. Tätä on vaikea ohittaa. Elena Dananin yhteys Galaktiseen Federaatioon tulee entistä kiehtovammaksi päivä päivältä. Voisimmeko olla suoran yhteyden reunalla? Jos näin moni ihminen näkee sen, on aika huomioida asia, kirjoittaa Onward History Access. No kaikki ei tietenkään ollut vakuuttuneita ja täällä on sitten kommentoitu, että onko tämä kuvattu perunalla ja vai kuvattiinko tämä faksikoneella. Ja tämä on yleinen reaktio ihmisiltä. Ei mietitä sitä itse materiaalia, mitä kuitenkin siinä näkyy jotain, vaan sitten mietitään sitä, että minkä kokoisia pikselit on. Ja sehän ei niinku mieti, mikä paskamyrsky siitä olisi noussut, jos se olisi ollut 1000 ihmistä paikalla ja yksikään ei olisi kuvannut videoita. Olisi vaan kertonut, että joo, me nähtiin siellä jotain. Niin se olisi ollut 10 kertaa se paskamyrsky, että porukka vaan niin kuin keksii päästä juttuja valehtelee. Aina pitää olla todistusaineisto. Huonokin todistusaineisto on todistusaineisto. Ja meillä on kuitenkin useampia videoja tästä, niin näytetään niitä lisää sitten. Mä oon tässä kommentoinut myös, että uutistoimissa tulee tuskin tapahtumasta uutisoimaan. Suomen Galaktiliitto pysyy ajantasalla. Mä oon sitten tässä sitten teinkin muutama artikkelin tuon jälkeen. Tein seuraavana päivänä lisää. Ja eli NORAD on estänyt siellä väitetysti sulkenut ilmatilan 100 kilsaan asti. Mutta katsotaan vielä tästä ennen kuin mennään siihen NORAD-juttuun. Niin tässä on lisää videoita nyt siitä tapahtumasta. Eli Danny Hedersonin järjestämässä tapahtumassa nähtiin aluksi. Okei, tässä on nyt sitten tämä yönäkö. Tässä on yönäkölaitteistolla kuvattu video. Ja tästä sitten me tehdään myös analyysi tuossa lopussa viimeistään. Mutta katsotaan tässä kulmassa äänimateriaalia, eli huomaa, että siellä on niitä samoja ihmisiä paikalla. Ja on eri kulmista kuvattu, ja täällä näkyy tämmöinen UFO-laivoja nyt sitten tarkempana. Oho, mulla oli 480p päällä. Ai. No niin, nyt on tarkempi laatu. Kuten näkyy, niin tässä on ilmeisesti, olisiko johonkin iPhoneen laitettu semmoinen yönäkölinssi, missä on tietty zoomaus vielä. Mutta tässä tämä zoomaa sisäänpäin, tai jonkinlainen laitteisto, missä on erillinen tämä lense, koska se näkyy, että tuossa on aluksi, kun on zoomi pois, niin on näkyy tämä kehus. Mutta sitten kun zoomataan sisään, niin se menee eteenpäin. Ja tästäkin oli yksi kommentoinut, että olipa huono kamerat, siinä ei olisi ollut zoomia. Että porukka ei ymmärrä katsoa sitä videoa niin kuin kunnolla. Tässä selvästi on zoomattu eteenpäin, eli tämä ei varmaan, tässä saattaa olla kamerakännykkä, tämä saattaa olla ihan yönäkö jokulainen laitteisto, mutta joka tapauksessa tässä on semmoinen
semmoiset laitteistot, täällä pystytään yönäkötoimintaa näkemään paremmin näitä kohteita. Tuollehan se laivasto. Where? Are those more birds? Täällä sitten jotkut kommentoivat, että olisikohan ne lintuja. Mutta me nähdään sitten myöhemmin, että ne muun muassa vilkkuu ne kohteet, niin ne ei voi olla lintuja. Tässä nähdään myös laserilla osoitetaan tuonne. Ja siellä tosiaan lenteli enemmänkin niitä kaiken maailman kohteita. Siellä oli se TR-3P ja tämä yksi mainitsikin, että kolme valoa. Ja kun puhutaan isosta yötaivasta ja on itse ollut samantyylisessä tapahtumissa muutamia kertoja. Ja no tuossa on vähän päällä kuukausi sitten kaverin kanssa istuttiin penkiä ja silloin ei ollut tarkoitus pongailla sufoja, vaan juotiin silloin pissejä vielä. Silloin siellä rupesi näkymään kaiken maailman kohteita eri puolilla. Välillä hän näki joku tuolla, kun mä näin tuolla jonkun. Eli kun puhutaan isosta yötaivaasta, niin siellä sitten tietysti on eri ilmansuuntia paljon. Jos olette yhtään pongailut näitä, niin tiedätte, mistä puhun kyllä. Ja tässä nimittäin nainen puhuu kolme, hän näkee kolme valoa, kun tässä näkyy selvästi enemmän. Eli tämä oli yksi laivue, mikä siellä oli, sitten siellä oli muita. Se TR-3P, missä oli kolme valoa. Näytään sitäkin sitten kohta matsku. Mennään tästä eteenpäin. Tässä näkyy, kun ne lentää muodostelmassa välillä, ne menee kasaan välillä, ne jakaantuu ja niin edespäin. Ja me nähdään tässä, kun ne lentää myös pilvien takaa. Jotkut on väittänyt pilvien edestä, mutta mennään se analyysiin sitten. Now it's a fleet flying together, guys. Do you see where we're pointing the laser? There's a fleet flying together. They look like birds. They're not birds. Tuossa oli vielä isompi laivue ja tuossa oli joku muutama. Eli täällä on niin kuin mielenkiintoisesti ollut kyllä kohta. And then there's that one. Oh shit, what is that? Elikkä ihan normaali liikenne. Tuolla iso laivue, sitten menee pari, sitten menee yksi ja muuta. Että on todella aktiivinen ollut tämä liikenne täällä kyllä. It's a bird. Yes. Tuossa me nähdään se TR-3P, ja tämä on sitten saatu myös toisella kameralla kuviin, eli tuon tuonne 3 pisteen kohde. Oh, that's one. Sitten mä voin sanoa, että linnut ei pysty pysymään noin hyvin kasassa 3-muodostelmassa, eikä ne lennä. Ja harvoin, siis linnuthan voi lentää semmoisessa yleensä rykelmässä tälleen niin kuin vierekkäin. Mutta ne ei lennä tämmöisessä 3-muodostelmassa ja 3 lintua, vaan niillä on yleensä enemmän. Eli tämä on selvästi joku muu. Ja se mä nähdään myös, että ne valot vilkkuu. Mä en tiedä, tuossa toi laser oli vähän edessä, mutta toisella videolla näkyy paremmin, kuin ne valot muun muassa vilkkuu. Oh, that's wild. A triangle. Just passed by. Triangle ship. Have you seen it? And it disappeared now? No, it's... Well, I still see it. It's turning. Oh. Where are they? Ja tosiaan tässä nähtiin 4 ylilentoa, että linnut ei ole semmoiset, ne lentää niinku fium ja sitten oho, tullaan takaisin ja sitten oho, että niinku, ne ei yleensä toimi sieltä vaan mikään haniparvi. Ehkä ne on etsinyt jotain peltoa siellä, en tiedä. Mutta nämä on kohteet on vilkkuvia ja muuta, niin... Tässä me huomataan, että täällä on vähän paksumpaa pilveä. Me nähdään tässä tämmöistä ihan höttöpilveä. Niin siitä ne valot näkyy läpi, josta sitten jotkut on epäillyt, että ne olisikin pilvien edessä. Voimme tutkailla nyt, tehdä analyysi siitä, että onko ne pilvien edessä. Äsken me nähtiin, että ne oli kirkkaina. Täällä on ihan, kuten nähdään, niin tämä ei ole mitään normaali tämmöistä pilvirakenta, vaan tämä on niin ohutta pilveä kuin voi olla. Tuolta näkyy tähtikin läpi, niin kuin nähdään. Tuolta näkyy tähtikin läpi.
Huomatteko, se himmeys vähän himmenee? Mä näytän kohta, mä oon ottanut tästä eri kohdista kuvat, niin mä näytän, mutta tuossa näkyy, kun ne vähän himmenee, mutta ne on vielä apot aika hyvin kirkkaita. Ja tässä kohtaa ne just niin kuin näkyy tosta. Eli tuossa me nähdään, että tässä on vielä paksumpaa pilveä, niin ne himmenee selvästi. Siinä tosiaan vaihtuu eri muodostelmaan. Ja... Oh my god, that's not birds. You see them on the right? Tietysti tästä voi kritisoida, että mitä jos ne onkin lintuja. No se on hyvä, että just juuri sillä hetkellä, kun on tämmöinen tapahtuma, niin tulee linnut tekee 4 ylilentoa. Että se on sitten varmaan lintukutsuja. Niin ja siinä vilkkuu, tuossa vilkkuu valot ja tota, sitten tota, me nähdään paremmin toisessa vielä myös, että ne vilkkuu. That's a real show. Tässä näkyy mun mielestä vähän vilkkuu tota. Okei, sitä matsku on vielä. Ja tota, tässä oli tää TR3-pää. No, tässä on kuva siitä TRP:stä. Mun pitää nyt katsoa, se oli Elenan tota. Se oli yksi tietty video, se on tässä. Näkyy, että palot vilkkuu TR3P, siinä on kolmien muotoinen, missä on tota, kärissä valot. Siellä kuuluu myös Danny Hendersonin äänit, voidaan sitten tuostakin päätellä, että siellä on samalta paikalta kuvattu. Eli linnut ei vilku, se on nyt kaikista helpoin sulkea pois linnut myös tuosta sitten. Alright, ja sitten oli vielä tämä, kun se materiaali oli niin heikkolaatuista ja muuta, että tota, niin se johtui siitä, että ainakin Elena Dalanin antamin informaation mukaan, niin NORAD on sulkenut sieltä lentotilaan maan ulkopuolisten galaktisen federaation lentonäytökseltä. Eli sieltä kun oli tämä näytös, niin jostain syystä on kaksi syytä, mitä mulle tulee mieleen, miksi NORAD voisi sulkea lentotilan. Yksi, siellä on havaittu epänormaalia lentotoimintaa, jolloin lentotila suljetaan, eli viittaa aluksiin. Kaksi, he tekevät yhteistyötä ja tiesi, että tämmöinen esitys on, niin ne on halunnut sulkea lentotila, että se on niin kuin avoina niille. Eli siinä on kaksi. Kolmas, niillä olisi saattanut olla jotain omaa toimintaa siellä. Tai alueella lentotilakieltoja on muun muassa tiettyjen tukikohtien yläpuolella, mitä on sitten tuolla, missä on koko ajan lentotilakielto. Ja niitä on Coloradossa eri puolilla ja muun muassa siellä Cheyenne Mountainilla. Ja siellä on tosiaan tota, NORADin omat tukikohdat myös sitten. Tota. Mutta käsittääkseni tolla alueella ei ollut niitä tukikohtia. Tässä tosiaan, että sehän viittaa siihen huonolaatuiseen, että jos tosiaan on kohteet on lentänyt yli 100 kilsassa, niin silloin kuvalaatu on heikkompi laatusta, kun kuvataan varsinkin yöllä. Eli kamera, yöllä kamerat, kännykät, kaikki vastaanottaa vähemmän valoa, joten se laatu on huonompaa kuin päivällä, se on ihan ymmärrettävää, jokainen sen ymmärtää. Ja sitten kun pitäisi saada kohteita, jotka lentää yli 100 kilsan korkeudella, niin se laatu on sitten huonompaa. Sen sijaan, että jos lentäisi vaikka 10 kilsan korkeudella. Eli ne näkyy pienempänä, jolle pitää käyttää enemmän optinet zoomi loppuun, pitää käyttää sitten digitaalista zoomia, niin se laatu huononee. Se on niin yksinkertaista. Joo, mä niitä myös ollut tuommoisessa, ja mulla on muun muassa ollut sitten itselleni 20-kertaisen zoomilla avattu Samsungin kamera, jolla mä oon sitten zoomaillut
Ei silläkään muun muassa lentokoneita. No, saa lentokoneen, jos se lentää. Olen saanut sitten lentokoneita kyllä myös kuvattua, että sille, että ne tunnistaa, että ne on lentokoneita. Mutta ne ei ole missään sadassa lentänyt, että ne on sitten lentänyt matalemmalla. Eli jos puhutaan tuommoista sadakinsa yläpuolelle lentävistä kohteista, niin niitä ei saa sitten ihan 20 kertaa zoomillakaan kauhean hyvin kyllä videoihin. Ja sitten tähän tosiaan, että kun ne näkyy pilvien läpi, niin tai että kun väitettiin, että ne lensi pilvien alapuolella, niin se ei pidä paikkaansa, ne lensi pilvien yläpuolella. Tässä me nähdään myös se, että tässä on se illuusio, niin kuin kuu olisi pilvien edessä. Eli tästä me nähdään, kun kuu lentäisi pilvien edestä. Kyseessä on tämmöinen valodiffraktio. Eli se illuusio syntyy siitä, että kun valo heijastaa noiden ohuiden pilvirakenteiden läpi, niin tämä on siitä esimerkki. Ja edespäin. Ja jos siellä on ilmatila suljettu, niin tuskin siellä on mitään lintuja sitten mennyt. Tuskin lintujen takia ilmatilaa suljetaan. Tässä on tosiaan sitten Elenanainen kommentti tästä, että GSIC 2024 tapahtumasta 27.9. Kuten ilmoitettu, Thorhan sai UFO:n Westminsterin ylle Coloradossa. NORADin lentotilakielosta johtuen Thorhan ei saanut GF-skouttialuslaivetta lentämään kuin yli 99 kilsan korkeudessa, mutta kuinkas, eli se oli se 62 mailia, mistä mä käänsin sitten kilometreiksi, mutta kuinkas GF:n fantastisen maan ulkopuolisten skouttialuslentonäytöksen lisäksi hän sai TR-3P:n maan allianssilta ihmisvalmisteinen hyväksytty kautta autorisoitu lentämään päidemme yläpuolella. Eli sinne oli saatu tuommoinen autorisaatio siitä, että TR-3P menee näyttäytymään sieltä, koska maalianssi tekee Galaktisen federaation kanssa yhteistyötä. Eli mahdollisesti NORADkin on sitten tässä yhteistyössä ollut, en tiedä. Joo, ja sitten siitä lentotilakielosta tosiaan se, että se perustuu Elena Dananin antavaan informaatioon. Yhdeltä sivustolta kävin katsomassa FAA-sivusto, joka pitäisi ilmeisesti olla jonkin verran ainakin NORADin yhteydessä, kuinka paljon en tiedä, mutta eli onko täällä kaikki, mutta 27. päivä on ollut vaan täällä Fort Vintagessa on joku notami ollut, eli tämmöinen huomio lentäjille. Mä en tiedä, onko täällä niinku, täällä pitäisi olla niinku nämä väliaikaiset lentotilakielot pitäisi olla täällä ilmoitettuna, mutta täällä ei näy sitä. Eli joko on sillä tavalla, että tänne ei kaikki tule, tai toinen mahdollisuus on se, että se NORADi ei ole julkisesti ilmoittanut sitä, vaan se on ollut vain paikallinen siinä alueella, ne, mitkä lentokoneet menee sinne päin, niin on pyydetty kääntymään, mutta sitä ei ole julkisesti ilmoitettu. Tai kolmas vaihtoehto on se, että Elena Dananin informaatio ei pidä paikkansa. Mutta joka tapauksessa siellä on niitä kohteita lennellyt ja ne on saatu videolle muuta, että se ei, niin kuin, vaikka siellä lentotilakielto ei olisikaan ollut, niin se ei kiellä niitä videoita, mitä siellä on. Ja siellä oli 1000 ihmistä paikalla. Joo, eli tähän loppuun mä näytän sitten vielä sitä yönäkövideosta kolme kohtaa tosiaan siitä, että voidaan osoittaa, että ne lensi pilvien yläpuolella, eli ainakin korkeammillaan kuin pilvet silloin. Eli kyseessä silloin luultavasti ei ole droneja, koska se drone-hypotaisi oli se, että ne olisi lentänyt pilvien alapuolella, että ne on silloin droneja. Tietysti tämmöiset aluksetkin olisi voinut lentää pilvien alapuolella, mutta ne olisi näkynyt isompina. Mutta ne näkyy pieninä, joka viittaa siihen, että ne lentää korkealla. Ja kuten nähdään, että tämmöisessä ihan höttöpilvessä, kuten nähdään todella harva, tässä on tämmöistä vähän paksumpaa jo tuohon verrattuna, tässä on niin harva kohta kuin voi olla, niin siitä ne näkyy aika kirkkaasti läpi, ja sitten kun mennään vähän eteenpäin ja vähän paksumpaa pilveä tulee, niin siellä näkyy himmemmin, ja sitten kun mennään tänne kolmanteen kohtaan, niin tässä ei näe juuri ollenkaan, eli tällä tavalla siinä videolla näkyy, eli ne näkyy eri kirkkausasteilla eri kohdassa, joka viittaa siihen, että ne lentää pilvien yläpuolella, ei pilven alapuolella. Eli se on nyt debunkattu se, että ne olisi ollut pilven alapuolella. Tämä on niin yksinkertaista tämä, kun vähän käyttää aikaa ja analysoi näitä, ja meitsihän tykkää tämmöistä tehdä.
ei tässä varmaan se enempää uutta teetä on tullut. Tai laitan sinne SKL-kauppaan, niin voidaan sitten rahoittaa yhdistyksen toimintaa. Eli yhdistyksen myyntijuttuja. Soursop T löytyy sieltä nyt myös, tai on tulossa sinne. Jos se ei vielä näy siellä, niin se tulee kyllä tämän päivän aikana sinne, tai huomenna tai jotain. Katsotaan, koska mä jakson laittaa, mutta lähipäivänä. Ja tämä Soursop on tunnettu siitä, että sen lehdistä monesti tehdään sellaista teetä, ja siitä on myymässä hyviä kokemuksia syöpää vastaan. Tätä informaatiota ei ole mikään niin kuin virallinen lähde, ruokavirasto tai FDA tai muu Evira tai muut hyväksyneet, mutta tästä on olemassa jonkin verran tutkimuksia ja myös ihmisten omia kokemuksia. Kuulin muun muassa sen takia, mitä mä itse löysin tämän Soursopin. Mulle suositeltiin tätä, koska Suomessa yksi henkilö oli hänellä oli syöpä, hänellä oli annettu tietty määrä aikaa. Ja sitten hän kävi siellä sädehoidossa, mutta samaan aikaan sitten veti tätä Soursopia jauheena tai jonain, mä söikö niitä lehtiä, en tiedä, mutta joka tapauksessa, niin hän sitten on vieläkin elossa ja hän on sitten nyt joku 5 vuotta aikaa tai jotain. Tämmöisen tarinan kuulin ja mun tämä kerrottiin, niin sitten kiinnostuin tästä ja tutkin, että tosiaan tämmöisiä tutkimuksia on ihan tehty, että siitä on ollut apua muun muassa syövän hoitoon, mutta ei tätä tarvitse syöpään käyttää, että tämä on aika semmoista miellyttävän makusta, vihreänteen makusta, ja muistuttaa aika lailla vihreätä teitä maku. Ja mä myyn tätä myös sitten semmoisena, missä on sitten lakritsijuurta sekä inkivärin joukossa, niin on sitten vähän semmoinen miellyttävän maku myös, jos haluaa kahtena eri makuna, niin on sitten vihreäntä makusta ja sitten on myös se lakritsi ja inkivärimakunen. Niin sitä löytyy tosiaan 35 gramman pakkaus ja sitten myös semmoinen, missä on 20 T-pussia, että saa valita kumman haluaa. Kuten näkyy, mulla on myös näitä uusia T-pakkauksia. Niin saadaan sitten äskellä hommia. Ja on sitten äskellä edustajana myös tuolla Hengen ja tiedonmessuilla Helsingissä. On siellä molemmat päivät, eli yöpyn siellä Helsingissä, menen sinne onnipussilla tälleen. Niin saadaan niitä kuluja sitten olla katettua, kiitos siitä. Ja on todella mukavaa myös siellä luennoilla, suosittelen tulemaan 12.10. ja 13.10. Se oli Helsingin jollain koulua, oliko se yhteiskoulua, mikä onkaan, mutta kun me pistätte Googleen hengenjatiedonmessut tai hengenjatiedonmessut.fi, niin sieltä löytyy ne. Ja 2 päivän tapahtuma, sieltä löytyy lippuja 2 päivälle ja 1 päivälle. Ja olen siellä itse muutamia kertoja jo ollut itse kerran luennoitsemassa ja sitten 2 kertaa, tai kerran itse ollut myös sitten sen lisäksi pyörimässä siellä edespäin, niin suosittelen. Siellä on sitten paljon näyttelyasentoja ja siellä on paljon samanhenkisiä ihmisiä tapaa ja siellä on hyviä luentoja ja paljon mielenkiintoista juttua, niin nähdään siellä ja teetä saa tosiaan ja niin edespäin. Nähdään tulevilla videoilla. Tiedotko kanava, jos tämmöiset analyysit ja muut kiinnostaa, nimittäin näitä on paljon siellä. Ja olen nyt PDDistä tehnyt pari videoa myös siihen liittyen, ja ehkä teen lisää sitä, en tiedä, mutta jos kiinnostaa, niin jatkaa kanava. Ja video tietysti saa jakaa eteenpäin, niin saa informaatio jakautumaan. Se aina auttaa todella paljon, kun jaatte näitä, tykkäilette videosta ja tilaatte kanavaa ja muuta, niin saadaan sitten hommat edistymään. Olen todella tyytyväinen siitä. Kiitos, että katsoitte. Olette mahtavia. Se on morjens.